Kello lähentelee 8, mutta plovin valmistus on jo puolivälissä. Tämä on uzbekistanilaisten yksi perinteisimpiä ruokia, jota valmistetaan yhteensä liki 3 tuntia. Eli tämä on valkoinen aine, juuri itse asiassa. Se on porkkana eikä peruna, niin kuin voi kuvitella. Meillä on naudanliha, itse asiassa 4 eri öljylajia. Yksi erikoisimpia öljylaji on puuvillaöljy, sipuli, 3 öljyä, porkkana, naudanliha. Nyt odotetaan riisiä, kismisiä, joka on itse asiassa viinirypälälaji, sekä papuja. Papu mun pitää vielä tarkistaa. Se on hieman erilainen, eli se on vihreä laji, ominainen juuri tälle alueelle. Samaten riisi. Riisi on erittäin paikallinen riisi nimellä tesra, ja se liotetaan hetki kuumassa vedessä, että se on valmis laitettavaksi ploviin. Ja nyt lähestytään viimeistä vaihetta plovin valmistuksessa. Eli oli mennyt liki 3 tuntia siitä hetkestä, kun öljyt oli lämmitetty. Eli nyt laitetaan riisit joukkoon. Siellä on jo sitten porkkanat, yrtit ja lihat valmiina. Katsotaan, mitä sitten seuraavaksi tapahtuu.